Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin Minecraft-rakentelun pariin. Ja kyllä, me on oikeasti täällä, eikä pelkästään tämä kuutamo, mitä me kattelen tässä, vaan tänään on jakso numero, mikä jakso nyt onkaan? Okei, mä en tiedä mikä jakso tämä on. Tämä on luultavimminkin neloin tai vitoin. Älkää syyttäkö minun, Jouko. Ja nyt, jos kaikki on mennyt oikein ja me on muistanut kaiken ihan ok, niin tämän videon pitäisi olla kirkkaampi teille, kun yleensä eteen pitäisi oikeasti nähdä jotain, mutta mä en takaa mitään siitä. Mä varmaan joudun kirkastamaan nimittäin sen verran tätä tuolla asetuksissa, koska eihän tässä ole mitään järkeä. Ette te muuten näe mitään, mutta kuitenkin. Mitä sieltä teet siellä oikein? Hei! Hei! Älä likaa mun vettä. Kaunista pihajärveä menet likaamaan. Huh. No kuitenkin, viime striimissä, missä me pelasin tätä mappia, niin, okei, mä en nyt tiedä, näettekö te oikein mitään, nimittäin mikään meinaa nähdä mitään. Mun pitäisi ehkä laittaa vähän kirkkautta enemmän. Oikeastaan tehdään vähän torchia lisää. Mun pitää muutenkin palastaa tää pelissä. Mitä tää oikein kuuluu? Ai. Huomenta, onko se vesi lämmintä? Ei se näköjään ole. No kuitenkin, onks mulla aitapylväitä? Ei, mun pitää tehdä niitäkin. No hyvä. Aletaan nimittäin valasemaan vähän tätä paikkaa. Tehdään jonkun verran. Tehdään vaikka stackillisesti. Ei niitä nyt niin paljon. Stacki. Olisiko stacki hyvä? Stacki on ehkä. Eiks näin tehty aitoa? Tehtiin. Hyvä. Okei. Älkää arvostaa, mitä me ei muista. Mistä tsekataan nyt nopeasti? Mä et laitan nää vaan tähän. Okei, okay, noin. Niin. Mitäs mä olin sanomassa oikein? Mä en enää muista. Voi. Onks toi niinku... Mä oikeastaan tehäs vaan näin. Mä laitan tähän kaksi, niin sit se näyttää tasaiselle. Niin, sitä mä en sanonut viime striimissä, missä me pelasin tätä mappia, niin mä tein tätä vähän valmiiksi. Mä en tiedä oikeastaan näettekö tämä, mitä teidän pitäisi periaatteessa nähdä, jos me on kirkastanut tätä video ensin jonkun verran. Tai jos se olisi yhtä kirkas, niin kuin tuonne veden alle näkyy. 1, 2, 3, 4, 5. Koitkin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niin, eli 6 yhteensä. Mutta kuitenkin me tein tätä jonkun verran valmiiksi, tai siis jonkun verran. Tein, ja se on nyt niin kuin oikeastaan valmis. Tai ainakin tää on tää. Hetkinen, mitä me kadotan sanoi taas. Siis tää on tää juttu tästä. No niin, nyt te näette. Loistavaa. Kiitos, täyskuutamo. Mut joo, tää on tässä nyt tällä hetkellä valmis, ja mä en oikeastaan tiennyt, mitä me vielä toistaiseksi teen. Varmaankin sit just sit kylää. Mä en tiedä, että vaivauduks me ikinä oikeastaan hommaamaan sinne kyläläisiä, koska kyläläiset on sellaisia tyyppejä, että niiden kanssa on niin hankala tulla toimeen, että mä en ole ihan varma, haluanko me tulla toimeen ikinä niiden kanssa, joten mä en tiedä, me saatan vaan tehdä niinku kylän ja sit se on tyhjä ikuisesti. Mutta ei sillä ole mitään väliä, koska ei ne kyläläiset nauti siitä, onko niillä hienot asunnot vai ei. Ne nauttii siitä, että ne saa vaihtaa tuotteita ja olla turvassa zombeilta. Joten ehkä me en ikinä vaivaudu oikeasti hakemaan kyläläisiä tänne, koska ne on vielä niin kivulia jotakin siirtää. Varmaan joku on siihenkin keksinyt joku kätevän keinon, mutta me en ole vaan nähnyt sitä vielä. Ja sellainen olisi tosi kätevä ja siinä ei mene oikeasti yhtään aikaa eikä vaivaa tai mitään. Mä en nyt lähde ehkä sen kanssa säätämään vielä ainakaan toistaiseksi. Tehdään nyt se kylä ensin valmiiksi ja katsotaan sitten enemmän nyt, ketä siellä asuu ja ketä siellä ei asu. Kuitenkin tää on nyt jo... Okei, en mä tiedä. Ei mun nyt siinä tarvitsisi kyllä laittaakaan näitä tähän, koska nyt tää No ei mun kun riitä näitä pylväitäkään. Just nousi aurinko. Mutta... Joo. Oikeastaan nythän me voi vaan... Miksei me vaan laittanut molemmille puolelle? No. Come on! Miksei se voi vaan mennä siihen päälle? Rasittava. Okei. Okay. No mut laitetaan nyt nää vielä, mitä mut löytyy tähän, ja sit mä voin vähän katsoa, mitä enemmän me voitais tehdä. Nimittäin tänään mä ajattelin, että me voitais tehdä meidän ensimmäinen testiprototyyppitalo.
Mikä on varmaankin melko samanlainen kuin se tota, siinä mun kreatiivien rakentelussa se, tota, tai ne kyläläistalot siinä. Koska periaatteessa kyläläistaloista, niin kun, siis kyllähän me teen niistä tietenkin vähän erilaista. Niissä voi olla just joku vaikka niin kun, jossain jotain uimaalta tai sellainen niin kun, laituri. Ne voi käyttää tätä laiturina tai silleen jotenkin, mutta et niinku, ne on kuitenkin periaatteeltaan samanlaiset, ne ei ole mitään kartanoita, koska nämä meidän kyläläiset täällä, mitkä ei ole ens oikeasti kyläläisiä, koska eihän täällä tule ketään asumaan, ne on nyt tänään erittäin tota, köyhiä ja niillä ei ole varaa asua missään paremmassa paikassa, joten ne joutuu asumaan sellaisissa peruskyläläistaloissa, mitä vuokrataan erittäin halvalla hinnalla täältä mun... en tiedä, miksi mä sanoisin, että tää on joku... Joku tota, hyvin kiinnostava juttu tää, mikä tässä onkaan. Okei, nyt mut loppu pylvään. En tiedä, me voisin melkein tehdä noin loputkin tikut kyllä niiksi. Mutta emme viitti. Koska emme kuitenkaan, mulla ei olisi lasia vielä näissä kaikissa siis. Ei mulla niinku tohon asti lasia. Toikaan ei ole siis vielä valmis. Tääkään ei ole siis vielä valmis. Mut aina mun piti tääkin korjata. Tämä me muuten oikeastaan näytän teille, koska tämä on minusta tyhmää, ja tämä pitäisi korjata. Me en tiedä, että tämä on ollut ikiajan siis tämä ongelma. Näettekö työ tämän? Niin kuin tämä nyt on ihan oletettavaa vielä, että niin kuin, tämä, näettekö työ, mitä tässä on? Koska tässä ei ole virtausta. Mutta tässä on. Tässä on virtaus. Ja se on sen takia, koska mietin striivistä tätä, älkää nyt arvostelko minun liikaa. Mä laitan vahingossa tähän kanssa tällaisen. Mä laitan tämän sillan tai tämän laiturin yksi liikaa vasemmalle, joten mä joudun hakkaamaan tämän pois. Joten silloin siihen syntyi tällainen, tällainen, niin kuin, tällainen outous, tällainen, mikä jatkuu tämän koko matkan. Ja se ei näytä tässä tekstuurissa hyvältä. Normaali tekstuurissa saattaisi näyttää ihan ok vielä tai saattaisi mennä läpi halslabien kanssa. Mut se ei mene. Tässä, kattokaa! Ei se ole tarkoitus olla tollain. Ei tässä vedessä ole tarkoitus olla tällaista... Tällaista niinku vetoketjua. Ei, ei, ei. Onks tää mitään ihmeellistä? Ei vissiin. Näyttää vaan kivalta. No mut kuitenkin. Mun pitää fiksata se joskus. Tänhän saa fiksattua. Kyllä me tiedän, miten sen saa fiksattua silleen. Niin kuin, ei se nyt sinänsä ole ongelma. Mutta se, että minkä takia se tapahtuu... Niin se onkin sitten taas hyvä kysymys, ja mä en mieluiten lähtisi fiksaamaan sitten ihan silleen vaan. Mutta nyt ennen meidän pitää ratkaista yksi suurempi ongelma, ennen kuin me aletaan tekemään tätä, ennen kuin me aletaan oikeastaan tekemään mitään, nimittäin meidän pitää hommata sänky. Ellei mulla ole sitten jo. En mä vissi ole tehnyt sitten vielä tässä maailmassa. Vissi hienoa. Mä en aika varma, että en ole tehnyt kyllä. Oho. Mitä mun hiiri oikein tekee? Heittölehti ympäristö tänään. Vai tääkö me sen jo? En me tainnut tehdä vielä sitä. Koska ei mulla ole tarpeeksi villaa siihen. Ei mulla ole vissiin yhtään villaa. Mä saan kyllä 2 villaa näistä. Ja sit mun... Mä tarvisin niinku... Mä tarvii etsiä lampaita jostain. Ja kuinka kaukana tulee lampaat olemaan aina? Voi. Joo. No tota joo. Kai mun sit pitää lähteä, niin. Ei oo mitään muutakaan keinoa, ei täällä on nyt spidereitakaan, mitä me voisin yhtäkkiä vaan löytää jostain. Tai no kaivoksista ehkä, mutta en mie jaksa sinne lähteä etsimään niitä. Mieluummin mietin lampaita kuin hämähäkkejä, tiettekö tuo? Ja mä oon varma, että jokainen järkevä ihminen teki saman päätöksen. Tule vaan. Ainiku, eihän se pala, kun siellä on noin armorit. Ei se mitään, mä haluan sun armorit. No ei tietenkään. Älä oo sit antelias, en mä ois halunnutkaan sit. Mennään sit jonkun verran tänne suuntaan, eli me tulin tuolta päin. Jatketaan tähän samaan suuntaan, koska muuten mie eksyn. Mie eksyn niin varmasti muutenkin, mutta... mutta ei se mitään. Ei se mitään. On mulle koordinaatit turvas. Emme hävitä tätä maailmaa ihan muuten vaan. Ai niin, se on muuten ihan hyvä juttu. Mun pitäisi varmaan tehdä varmuuskopio tästä maailmasta. Ei käy niinku tota... Niinku Infernomainselle. Se oli kyllä ihan mun oma vika tosin, että silleen... Au. Silleen ei voi... Hetki, mitä? Ai. Silleen ei voi minkään. Inferomain sit oli mun vika, minä myönnän. Hei, tuolla on lampaita. Nyt, koska mulla ei oo... No, mulla olisi kyllä ollut rauta. Aina voinhan me tehdä enääkin. Mä menisin sanoa, että pitää, tota, pitää turvautua raaempiin keinoihin, mutta voinhan me vaan olla ystävällinenkin näille lampaille. Ei, lampaita ei saa satuttaa. Ihan turhaa. Okei, hyvä. Näistä kuuluu näköjään tällainen kiva äänikin. Onko näistä aina kuulunut?
Mä en ole nimittäin varma. Okei, no me voisin sen saattaa ehkä vähän lisääkin villaa. Me voin tehdä just vaikka mattoja tai jotain sellaista. Mattoja tai jotain sellaista. Onks tää lisää lampaita vielä? Tää on niin, oikein menee kasvaa toi villa uudestaan. Oh, hetken, mitä täällä tapahtuu? Hello. Eikö se ollut tota... Näin. Okei. Niin paljon junk erroreita. Ei niitä sellaisia vanhanaikaisia junk erroreita, mitä tuli niillä aikaisilla servereillä silloin joskus aikana, me muistan. Kunnollinen junk errori tuli, niin se oli sitä, kun serveri ei suostu lataamaan maailmaa. Tai siis sit tietty junkki sit maailmasta. Se johtui siihen, että kun me pelasin joskus aikana täällä sen serverillä, missä oli ihan järkyttävän pitkiä rautateitä, niin sit se lopullisesti johti siihen, että me ajettiin niin rautateillä. Ja sit välillä aina joku vaan putosi tyhjyyteen. Ja siis piti poistaa niitä tyhjiä korruptoituneet junkkeja sieltä ihan jollain editointityökalu, että saatiin niitä saatiin generoimaan uudestaan niitä junkkeja. Se oli ehkä vähän hankalaa, mutta se oli sellainen vanhoja kunnon betapäivi. Tai no en tiedä, oikeastaan niitä vissiin tapahtui betan jälkeenkin vielä. Mä en ihan tarkalleen muista milloin. Aloitinko me tästä? Tää puu on nimittäin hakattu melkein matalaksi. Mä en muista, mistä me aloitin tässä maailmassa. Hei, lisää lampaita. Okei, otetaan nyt nämä kaikki villa, mitä me pystytään. Onkohan me nyt jo eksyksissä? Me vain näin, ooo, villa, lampaita. Ja sit me on eksyksissä. Okei. Ok. Aa, täällä on vielä lisää. Loistavaa, erinomaista. Saadaan rakennusmateriaaleja. Tai no ei nyt ehkä ihan rakennusmateriaaleja, mutta sisustusmateriaaleja. Se kuulostaa jotenkin kauhean oudolta silleen. Mun korvaa se kuulostaa välillä silleen väärän niin kuin sisustusta Minecraftissa. Mulle tulee sit mieleen ihan kun mä kävelen jossain kauppakeskuksessa, että mä näen jonkun saa sen sisustuskaupan. Ja sit mä oon silleen, että ei. Ei niissä ole mitään vikaa, mutta en mie vaan oikeastaan silleen menisi siihen. Peleissä on kiva tehdä kaikenlaista sisustusta ja rakennusta, mutta emme siihen varmaan ikinä oikeasti ryhtyisi. Mikä takia tää dörttikin on tälleen niinku, hello, valo, osaatko? Do you even? Okei, mistä mä tulin? Mä menin äsken tonne tosta, joten mä tulin tuolta. Niinku ihan logiikan mukaan, koska nyt mun pitää lähteä jo takaspäin. Muuten tapahtuu hirveitä. Kukaan mun ruokaa? No on mun ruokaa vielä tarpeeksi. Eiköhän 18 tarpeeksi. Niin täällä on nyt näitä lampaita. Okei, eli mä en nyt aio mitenkään vangita näitä kurjia lampaita. Mä aion niitten, tai mä aion antaa niitten laiduntaa vapaa. Hei, tuolla on hiiltä. Hiiltä mä oon etsinytkin. Erinomaista. Mä aion näitten lampaiden antaa. Aion antaa! Holy fuck! Okei, aion antaa näitten lampaiden laiduntaa vapaana. Ei aion laiduntaa. Mielään aion laiduntaa itse. Mitä? Oh, niin paljon hiiltä. Erinomaista. Tää oli hyvä löytö. Tää oli loistava löytö. Tarkemminkin vielä. Yes. Mitä tää oikein... Mulla on nyt jotain vissiin tässä shaderäiskyn vikaan. Tai sitten se on ihan muuten vaan jotain vikaan. Koska ei tää normaalisti tällaista niinku... Se on normaali, että noi ne lasipaneelit tekee sen oudon valoisuusglitchin veden kanssa. Mutta tää ei normaali kyllä. Tällä ei yleensä tapahdu. Se sitten, että minkä takia, en tiedä. Niinku, näettekö te ton? Mä luulin just, että tuolla on kaivos tuolla alla. Niinku, mitä tää juttu on oikein? Hei, ei minun saa huijata tälleen. Tää on aika ilkeätä. Okei. Okay. Oh, hetken, mitä? Näettekö te, niinku, me yritin just hakata tuolta viereistä palikkaa, mut sit mun hiiri niinku jotenkin vaan sain kun kohtaukseen meni tohon. No tää kyllä näyttää tyylikkäältä, niinku, onkohan tää joku juttu? Onkohan tää joku tarkoituksellinen juttu? Okei, ei tää kyllä voi olla tarkoituksellinen juttu, tää näyttää ihan tyhmälle. Tai sit tää on joku tarkoituksellinen juttu, mut se on mennyt pieleen. Koska toi, niinku, jotenkin vois kuvitella, että toi aurinko, niinku, hetken, mistä me oikein tulin? Jotenkin vois kuvitella, että toi aurinko, tuolta, niin, vois jotenkin heijastaa. Mut eihän se nyt mistään kivestä heijastu. Tai heijastuhan se nyt jonkun verran aina, niinku,
melkein jokainen materiaali heijastaa jonkun verran, mutta et, niin kuin, ei se nyt heijastaisi ton verran, että siitä saisi niin kuin, tolleen näkyviä metiä. Outoa. Erittäin outoa. Varmaankin siis bugi, luultavimminkin, niin kuin toikin. Näyttää ihan luonnolliselle, eikö? Oi, ei nyt me taas näe mitään! Oi. Me en siis oikeesti näe yhtikäs mitään, okei. Okei. Oh, no hetkinen. Pudotinko me sen? Okei, hyvä. Me en siis oikeesti näe melkein yhtään mitään. Ainakin näistä askelmista. Me vakoitan hyppiä eteenpäin, okei. Päästäänkö me turvaan asti? Tää on muuten tosi kätevä, että tuossa on toi laava-allas, siis me tarvin sit johonkin jossain vaiheessa. Niin emme tarvii niistä timantteja, että me saa vielä portaalin aikaa, jos me haluaa jostain sitten portaalin. Glowstone olisi kyllä ihan mukava. Okei, heitetään nyt nää... Onko mun tää jotain? Minkä takia mä oon näin paljon furnassa? Mitä me oon tehnyt näin? Okei, täällä on... mulla on ruokaa vielä täällä. Ja ironikin. Loistava. Okei, heitetään nyt jonkun... Okei, on mun näköjään hiiltä kyllä ihan tarpeeksi. Mä luulen, että mulla on sit niinku vajautta, mutta ei näköjään... Mitä jos oikeastaan on mun cobblestone tonne yhteen? Mä varmaan haluun tehdä jossain vaiheessa kuitenkin smoothstone, niin se on parempi ehkä aloittaa jo etukäteen kuin myöhemmin. Okei, ja se sänky. Niin ja se sänky, koska mä haluun, että työkin näette jossain vaiheessa, niin se voisi olla ihan kiva. Noin ja... Noin. Hyvä. Okei, mihin sitä nyt oikein? Pistääks mä tää vaan ihan tähän? Hyvä. Erinomaista. Erinomaista. Onks mulla musiikit päällä Minecraftissa? Minusta tuntuu, että mulla on, mutta sit me en ikinä kuule niitä. Tai sit me ei vaan kuuntele niitä. Sekin voi olla kyllä tietysti. Heitäis nyt vähän turhaa kamaa tänne. Toi. No en mä kyllä yhtä lankkuilla heittää sinne. Okei. Okay. Siellä ne kärsii. Lampaat ei saa kärsiä, mutta työ saatte. Okei. Okay. Lasia. Me tarvii myös lasia. Joo. Aina mulla on saanut hiekkaa täällä. Miksei mä sulattanut näitä? Oh, ei noin. Näin. Miksei mä oo sulattanut näitä? Se on erittäin hyvä kysymys. Okei. Okay. Nyt mulla on kyllä hiiltä ihan tarpeeksi. Oikeastaan me heitetään tää toinen stäkki vaikka tänne. En mä tiedä, muistanko mä, että se on tuolla. Mutta antaa olla nyt siellä. Me löydän sen sitten joku päivä, kun me on etsinyt koko päivän hiiltä. Ja me totean, että olihan mulla sitten tätä hiiltä täällä kuitenkin. Okei. Okay, toi lasi on nyt sulamassa. Eli siis noi kaiteet on tällä hetkellä. Näettekö te, mitä mun hiiri tekee? Okei, okay, nyt tässä on jotain. Mun pitää ehkä konnektaa tää uudestaan kohta. Mut kuitenkin. Eli siis nää kaiteet on varmaankin... Tai tulee varmaankin tosta. Ehkä jopa noi kaiteet. Toi on varmaan kyllä se pisin näistä suorista. Oikeastaan sehän on, jos katsoo näitä tälleen loogisesti. Niin se on pisin näistä suorista. Joten siihen menee varmaan eniten. Eli nää ei ehkä tule ihan kaikki. Mulla ei ollut kuitenkaan edes kahta stackia tossa lasia. Kun mä hetken mietin. Paljon siitä oikein tulee. Jos 6 lasin palaa, on 16 paneelia. Silloinhan siitä tulee sellainen vähän reilu 200 per stäkki lasia. Paljonkohan tämä on pitkä? Okei, okay, joku ehkä 60, 70, eli joku 150 molemmat puolet. Ja sitten toi on ehkä joku 40, 50, 100. Eli ei ne riitä ihan kokonaan. No sitten ei voi minkään. Sitten me joudutaan joudutaan käydä hakemassa vähän lisää, mutta se ei ole nyt ehkä tämän päivän aihe. Ei oikeastaan olekaan. Heti jos näen tonne. Oh, näköjään mulla ei ole tuota. No minkä takia Red Sand on tuolla? Sen ei ole tarkoitus olla siellä. Mun hieno clay-riviste on siinä. Okei, en mä tiedä, mitä me teen yhdellä palaa Red Sandiinkin. Sitten on tuossa mun talon vieressä niinku... Ihan... Okei, mun pitää vielä tehdä joku kaidetta. Mä haluan dumpata tavaraa pois täällä, mutta mä putoan itse siitä vielä. Gunpowderikin. Mulla on sitäkin jonkun verran. Mä tiedän, mitä mä sitten teen ja mitä teidän te tykkää alaa rakentamaan kuitenkin. Tai jää ainakaan vielä. oikeastaan yksi tosi ajankohtainen asia. Tai no en silleen, mulla on tätä ruokaa tässä, mutta melkein ajankohtainen asia olisi tehdä farmi tälle
tälle, ja porkkanalla. Missä mun porkkanat on? Mulla oli porkkana jossain vaiheessa. En mä voi syönytkään, mulla on ruokaa ollut koko ajan. Mitä ihmettä on tapahtunut? Kuka on pöllinyt porkkanan? Kadonneen porkkanan mysteeri. Ei, se on aika kliseinen jakson nimi. Mut joo, mun pitäis miettiä johonkin kätevään paikkaan itselleni farmi. Ja mä oon vähän miettinyt, että miten me oikein laajennan tätä paikkaa, koska mä en tuu varmaankaan itse asumaan tuolla. Tai jos mä teen itselleni paikan, niin se tulee olla jossain tossa, niinku talo. Tai sitten tulee olemaan tuolla. Tuollakin on sinänsä hyvä paikka, koska sit näkee varmaan oikeesti aika hienosti tonne niinku tänne lahelle yleensäkin, tänne paikkaa. Ja sit myös niinku tosta näkee tonne eteenpäin. Ja nyt mä oon tällä kertaa tehnyt fiksut. Yleensä jos mä aloitan jossain serveritalossa, jossain maailmassa, niin ennen kuin mä en saa mitään niinku kaivettua, niin me ollaan rakentaa itselleni jo taloa. Ja sit tulee sellainen niinku kauhean ruma talo, koska me haluan tehdä siitä tyylikkään näköisen, mutta sit mulla ei ole ikinä materiaaleja tehdä siitä oikein, niin sit tulee ihan kauhean näköinen. Mutta nyt mä tein tää sen pienen mökin vaan. Tää on siis mökki, mistä lähtee joku... mistä lähtee tällä valtava portaikko alas. Ja sit tähän tulee se kylä kautta... No niin, no, se on kyllä jo kohta kaupungin koko, jos mä jatkan sit tonne päin, mutta kuitenkin... Niin mä nyt mietin, että jos mä viimeistelen nää, ja sit mä jotenkin teen tuolta itselleni... Niin kun siis me saan oikeastaan melkein vuokattua ton kokonaan. No oikeastaan mennään katsomaan tonne. Nyt me otetaan kyllä kiertotie tällä kertaa. Okei, hyvä. Se on osu oikeastaan. Mä vähän aikaa peläkäsin. Ehkä me vedän ohi siitä. Okei, mennään täältä nyt jostain. Tänne me vissiin ihan... Laitaanko me tänne johonkin... En me laittaa tikkaa tänne mihinkään. Oh crap, okei. Suunnitelma B. Mä uin sinne. Mä oikeastaan mä pääsen tästä rantaa pitkin melkein. Nämä mun sugarcaneitkin on kasvanut, mutta emme tarvi niitä mihinkään vielä, niin emme harvestaa nyt vielä. Tai siis tarvinhan meidän kuitenkin enchanttipöytä jossain vaiheessa, mutta mä oon niin laiska, niin me ei jaksa nyt vielä ottaa. Okei, mennään katsomaan nyt vähän. Mennään tiirailemaan mun tonttia. Eli kuvitellaan sitten, että jostain tästä lähtee niinku... Tänne joku portaikko, sellainen käytävä, kun siis sellainen pien kävelytie. Ja sitten se menee tänne, johonkin tähän. Hetkinen. Hyvä herra, mitä te teette minun tontillani? Tämä on minun tonttini. Okei, no kuitenkin. Okei, no jos me tähän aion tehdä jotain, niin toi on lähdössä tosta pois. Siihenhän me sitten teidän teet tarvitaan. No niin, me tiesin, että sille tulee jotain käyttöä jossain vaiheessa. Okei, me räjäytän siis ton palasiksi. Tässä on ihan kivoja muut nämä rantasaaret. Tuot mun pitää käydä tsekkaamassa, onko se mitään ihmeellistä. Tähänkin saa nimittäin tehtyä jotain. Tähän saa tehtyä jonkun portaikon, jotain ihan muuta, jonkun systeemi, vaikka jos tarvii joku kone tai jotain sellaista. Mutta tässä on paljon mahdollisuuksia. Tää tarjoaa paljon mahdollisuuksia. Niin kuin esimerkiksi nyt jos mietitään silleen kivasta mittakaavasta, ei mittakaavasta, kun siis vertaillen, aloitetaan vaikka SimCity, uusi kaupunki, niin siinähän on niitä kaikenlaisia mahdollisuuksia, jotkut kaupungit saisi hyvin avoimia sille. Me vertaisin tätä kohtaa sellaiseen niin kuin avoimeen paikkaan. Tässä on mahdollisuus tehdä kaikkea kivaa. Ja lähinnä, koska tämä on niin hyvin muotoiltu tämä paikka, niin kuin tähän saa tehtyä sellaisen niin kuin periaatteessa talon sellaisen niinku tietekstöä ei terassin, mut sellainen niinku periaatteessa takapiha, mistä sit pääsee tähän rantaan kanssa. Koska tää näyttää niin kivalta. Tää on yleensäkin tosi kivan näköinen paikka. Mä tykkään miten tää on muotoutunut tää. Mä tykkään tosi paljon siitä. Ja sen takia mä haluan tehdä tänne mun placein. Mutta joo, minusta tuntuu että mä tuun tähän tekemään jotain aika paljon. Joo. Ai niin, mun oli tarkoitus tehdä tässä jaksossa niinku se kyläläistalokin ja kaikkea. No, ehkä me ei pysty vetäsemään siitä jonkun silti kivan jutun. Tai ainakin, tiettekö sitä, miten sen paikan sille tässä jaksossa? Me ei halua tehdä mitään 3 vartin pituisia jaksoja, kun minusta tuntuu, että niitä on vähän ikävä katsoa jossain tapauksessa. Onhan se kiva, että on sisältöä, mutta ei se ole minusta mitenkään kiva. Se on niinku jo ongelma melkein tuottaa 45 minuutin videot ihan niinku renderöimistä ja uploadista miettien. Okei, tehdään nyt, mulla on näitä slabeja. Tehdään nyt paikka sille ensin, sille talolle. Ensimmäiselle talolle.
Tähän mä en vielä koske tähän käytävää. Tää on niinku lukossa toistaiseksi. Mä haluan tehdä siihen sitten jotain, sitten kun mä oon saanut tämän kaiken muun määritettyä, mitä mä haluan tehdä näihin oikein. Mut tää on ihan auki vielä. Tähän voisi tehdä jotain. Toi on auki. Ja toikin on periaatteessa auki. Siihen mulla on kyllä jotain suunnitelmia, mutta mun pitää vielä vähän miettiä niitä. Joten tehdään mieluummin tähän. Mun pitää kyllä korjata tää tästä ensin. Damn. No. No, me voitaisko tehdä melkein tähän se. Niinku, me vietin, nyt kun me oltiin äsken tuon ylhäin, työhän näytti tämän silleen kätevästi, työhän tietää minkä muotoin tämä on yleensäkin, niin me mietin, että jos me teen tähän tällaista ja niinku, tällaiset kätevät tota, pienemmät kävelytiet, enkä me vaan silleen, että me teen niinku tästä kävelytiestä, tässä on talo, ja tästä kävelytiestä, tässä on talo, ja tosta kävelytie ja tos on talo ja sille edespäin. Vaan siis, että me teen tähän tällaisen ristikon. En mä tiedä, mikä on sunni keskellä, mutta niinku. No en mä tiedä, me haluun vaan tehdä tähän suunnilleen sellaisen. Pitääks mut taas mennä nukkuun? Eihän tää nyt niinku. Voi hyvää päivää. No, me menen sinne ihan just. Koska me haluun nähdä itekin jotain tässä. Okei, tehdään sit vaan näin. Mikä mättää? Mikä mättää, kun ei puu mene? Puu mene paikalleen. Nyt se sitten meni todellakin paikalleen. Okei. Koska me. Te näette ehkä paremmin sitten, jos te ette vielä ymmärrä, niin sitten kun tää on valmis, mutta. Me nyt haluamme saada jotain tähän aikaiseksi. Sellaisen niinku layoutin lähinnä, että mihin on sitten hyvä tehdä niitä taloja sinne väliin, koska tässä on niin paljon vapaata tilaa, että vaikka me täytän nämä mun 14 olevaa reittiä taloilla siihen niinku reunoille, niin se silti jää tyhjää tilaa sinne keskelle. Me en halua jättää tyhjää tilaa sinne keskelle paljoa. Mä haluan, että siellä on vettä siellä välissä, mutta me en halua, että siellä on tyhjää tilaa. Koska tyhjä tila on sitten taas sellainen, niin kuin mihin me periaatteessa on mahdotettu tauon. Sitä me sanoisin tyhjäksi tilaksi. Joten nyt, kun me on vetänyt tän, niin sitten me vedän tosta, tästä, niin kuin, me teen tässä tällaisen ristin. Ja sitten se risti tulee olemaan sellainen niin kuin pohja niille. Oikeastaan minusta tuntuu, että tästä voisi tehdä melkein 3 leveä. 2 leveä on ehkä vähän. Tai no en tiedä, 2 leveä on ehkä ihan sopiva. Nyt mun pitää kyllä käydä nukkumassa. Muuten nimittäin, vaihditaan taas Night Visionin näköjä. Joo, siis miekään näin. Okei, nyt mennään taas. Hyvä. Todella naurettava. Niin kuin shaderit on siitä hyvät, että ne tekee kaiken tosi kivan näköiseksi. Ja tosi kauniin näköiseksi. Ja tosi niin kuin realistisen näköiseksi sinänsä. Mutta tämä pimeys kyllä alkaa haittaa minun oikeasta kohti. Okei. Onneksi minä sain nyt tämän. Tämä oli prioriteetti nyt tälle jaksolle, tämä sänky. Se oli hyvä, että me saatiin se tehtyä. Jos meidän olisi löytää lampaita, niin olisi ollut kyllä vähän ikävä tilanne. Tähänkin voisi harkita jotain nopeampaa keinoa, niin kuin vaikka tästä keskeltä sellaisen niin kuin putoamisreitin, että pystyy tuohon tolleen alas kätevämmin muuten kuin kävelemään noita portaita. Ei niissä mitään vikaa ole, mutta en mä oikein tiedä. Ne on silti ehkä vähän hankalat käyttää, koska ne menee tolleen kierteisesti, tai ei nyt kierteisesti, mutta tolleen ees takas. Oikeastaan ei mennäkään tästä vielä. Aletaan tekemään mieluummin täältä sitä. Me saadaan vähän parempi käsitys, että mikä on suunnilleen keskellä tätä. Suunnilleen keskellä siis. En mennyt ihan keskellä meinaa. Niin kuin minusta tuntuu, että tässä on jossain aika keskellä. Sun ei tässä. Nää kaksi. Hetkinen. Ai niin, toi taas lakaa vaan. Sitähän minäkin. Okei. Noi. Toivotaan, että tää on keskellä. Mun pitäisi ehkä. Niin no, en mä tiedä silleen. Niin kuin. Mun pää sanoi, että mun pitäisi mitata tää. Ja laskee, että mikä on suunnilleen keskellä, mutta minusta tuntuu, että me en nyt lähde siihen. Me en lähde sille tielle. Me vedetään nyt siltä, että miltä se näyttää. Missä vaiheessa mä ketumisin? Okei. Vedetään nyt vaan tää valmiiksi ensin, niin sitten me pystyn vielä siirtämään sitä, jos tarvii. Minusta jotenkin tuntuu kyllä, että ei mun ehkä tarvii. Ehkä. Okei. Katsotaan nyt tälleen jostain
mistä me näen tämän vähän paremmin. Okei, on se kyllä aika keskellä. On se ihan hyvä. Niin, kattokaa nyt. Tossa on vähintään 2 tonttia, ehkä jopa 3, riippuen kuinka pienen me teen. Ehkä me teen vähän isompi talo jopa, se näyttää kivemmalle. Sellainen koppi on vähän, vähän ikävän näköinen, kun sitten niitä joutuu tekemään niin monta samanlaista, niin vaikka niitä voisikin silti. Kyllä me meinaan siis muunnella niitä, me meinaan tehdä kaikki samanlaiseksi, mutta onhan toi silti vähän jännän näköinen ehkä, jos siihen tekisi niinku 300 pientä. 2 sellaista vähän isompaa jo mahtuisi tuohon. Ja tähän mahtuu varmaan 3 sellaista vähän isompaa. Ja sitten kun mietitään, me vedän tästä tämän, niin tää tonttitila, mikä jää tähän, tähän mahtuu varmaan 6 tonttia. Okei. Tää on niinku, tää on myyty. Minä otan sen. I will take it. Okei. Kun me saadaan tähän. Näihin me en tule tekemään siis kaiteita. Sen takia me vähän meinasin, että pitäisikö näistä 3 leveet, mutta nyt se on kyllä jo vähän liian myöhäistä, koska ei, jos me teen näistä 3 leveet, niin ei se tule varmaan ole. Oh. Mut loppu puu taas. Okei. No, ei voi minkä. Mut nyt on niinku about varmaankin ymmärrätte, mitä me haen tälle. Me vähän kyllä suunnittelen tätä samalla niinku me teen tätä, koska emme silleen niinku meinaan tehdä näitä vielä. Siis näitä siltoja, näitä välisiltoja ennen kuin me tein edes tän. Eikä tääkään ole valmis, mutta ne lasit sulaa kyllä. Lasit sulaa kyllä siellä koko ajan. Ensi jaksoon mennessä tämän pitäisi olla varmaankin valmis niin näiden ja sit näiden kaiteiden ja noiden valotusten ja kaikkea. Me varmaan aloitan ensi jaksossa tota jo. Tai ainakin tekemään sitä tietää sinne vähän. Tai sit kävelykatu. Tai no katu. Pihapolku enemmänkin ehkä. Ei se mikään kaupallinen mesta ole se mun talo. Mutta joo, minusta tuntuu, että tämä jakso on sopivan pituinen suunnin tässä kohtaa, joten oikeastaan mennä tuonne ylös asti. Siellä on ihan kiva näköala. Täällä on niin kiva näköala. Joten, okei, on se kyllä suunnilleen keskellä. Mun piti vielä varmistaa. Niin kun se menee tuosta, se voi jatkaa melkein tuohon. Sitten tulee se kiva. On se about. Niin kuin, ei se nyt ole tarkoitus olla keskellä tätä siltaa, vaan silleen, että tohon tulee sellainen kätevä rasti, missä on suunnilleen samankokoisia alueita. Joo, koska me tykkään ton kokoisesta alueesta, mutta sitten mun pitää vaan varmistaa, että näistä tulee sitten yhtä pitkät. Okei, no kyllä tässä tarvitsisi vähän tehdä laskuhommia kuitenkin. Mutta siihen ryhdytään sitten ensi jaksossa. Joten toivottavasti nautitte. Jos nautitte, niin arvostan tykkäystä. Ei ole tietenkään missään nimessä ikinä pakko, eikä tulekaan olemaan. Mutta nähdään ensi kerralla. Näkemiin.